Hei hei! Se on liven aika! Otetaan tämmönen yksi erittäin toivottu hahmo, on Jone Nikula. Sanoit, että mä en ole sitä ehkä saanut vielä ihan, niin kuin, ihan timmiin kuntoon, mutta Jone on niin kuin matkalla sinne. Ja mä ajattelin, että Jonehan on tietysti tunnettu hyvin paljon Idols-tuomaroinnista. Niinpä sitten mietin sitä, että jos Jone tulisi ja tuomaroisi mun imitaatioita, niin mitäköhän Jone sanoisi? Ja pyydetään Jone tänne paikalle, katsotaan. Hyvät naiset ja herrat, rakkaat kanssakulkijat. Mulla on kyseenalainen kunnia olla messissä tuomaroimassa näitä infantiileja imitaatioita, joita Tamminen esittää. Jarkkohan on tällainen kyyninen lasten kiusaaja, jota Maikka potki persille. Mutta mennään itse hahmoihin. Jarkon Tarja Halonen imitaatiossa tuntuu, että Tamminen on kuin joku hönö, joka on jäänyt pyöriin luuppiin. Eli ei jatkoon. Andy McCoy-imitaatiossa tuntuu siltä, että siinä ollaan selkeästi isommalla kapasiteetilla liikkeellä. Aika nasta. Ja taas Tammisen touhu Kimi Räikkönen imitaatiossa ei saisi mua kosimaan elämäni naista, eikä elämäni nainen kosis mua, joten täyttä bullshittiä. Ja lopuksi Antti Tuisku-imitaatiolla, joka jo tuosta Tammisen paidasta on huomattavissa, niin Tamminen saa hymyn huulille, että silloin ei voi lähteä murjottaa. Toivottavasti tänä iltana kuullaan Tammisen Tuisku-imitaatio. Hei, kiitos Jone. Renni Harlinhan on harmitellut sitä, että hän Ginan kanssa olisi ollut se kuitenkin se unelmien pari. Mitä tähän sanoo Renni Harlin, minkä takia Renni teillä meni Ginan kanssa Banksit? Mä olen elokuvaohjaaja, joka kuvasi pätkiä eläjääntä. Se johtuu siitä, että elokuvaohjaaja on tällä hetkellä puikoissa. Mutta klikatkaa siis kaiuttimen kuvasta äänet päälle, ihan niin kuin elokuvateatterissa ei tarvitse tällaisia ajatella. Mutta siis äänet kuuluu nyt, joka on erittäin hyvä. Voi sanoa, että mä olen siis elokuvaohjaaja, joka haistaa hyvän elokuvan. Mitä tulee mun ja Ginan meidän yhteiseen ilonviattoon ja meidän parisuhteeseen, voisi sanoa näin, että mulle kuuluu siis, Gina ei siis jaksanut sitä, että mä järjestin aina kauheita kohtauksia, eikä Gina ymmärtänyt, että enhän mä silloin mitään voi, koska mä olen elokuvaohjaaja. Mä järjestän pelkästään kohtauksia, koska mä tein erityisesti kauheita kohtauksia. Ei ne vappua Heikki Kovalaista. Tosiaan niin Heikki Kovalainen on siinä mielessä aika hauskaa, että se on niinku, Heikki Kovalainen on oikeastaan niinku Tommi Mäkinen, joka niinku vetää hirveellä speedillä, plus että käännetään Keski-Suomen murre Itä-Suomen murteeksi. No kyllä, jos Tommi Mäkinen on tällä lailla, että Tommi ottaa rauhallisesti, niin sitä vaan pikkasen nopeammin. Kyllä se on kaikkein erittäin hyvillä viliksillä. Hyvillä viliksillä myöskin Kovalaisen Heikkiä odottaa, että jos tulisi takaisin kutsu Formula 1 siitä hyvillä viliksillä. Niin siinä on se ero, että Tommi Mäkinen on niin kuin rauhallinen keskisuomalainen, ja sitten vastaavasti Kovalainen sitten menee sinne. Niin! Marko Paananen, jota mä odotan kovasti sitä, että inno tai vastaava jatkuisi ja alkaisi uudelleen, niin mitä sanoo Marko Paananen, Markollakin voisi olla tämän tyyppinen paita, miten sulla menee ja kerro mulle meille myöskin, että mitkä on tämän kevään ehkä tämmöiset kuumimmat sisustusvinkit? Tervetuloa taas Markon ja Innon sisustusvinkkien pari. Siis mä voin sanoa, että mulle kuuluu todella hyvää, paitsi että multa lähti matto jalkojen alta. Tämmöisen tämä sisustussuunnittelijan elämä oikeastaan onkin. Mutta siis paljon on kysytty kevään sisustusvinkkejä, joten tässä ne tulee. Ensimmäisenä siis tän kevään todellinen tyylitaituri kääntää kaikki tuolit ylös alasin ja nostaa ruokapöydän 25 asteen kulmaan. Mikä siis hienointa, niin silloin ei kerry pöydälle turhaa tavaraa. Ja myöskin se, että ei tarvi pyyhkiä, vaan kaikki tippuu välittömästi suoraan lattialle.
Eli ei tarvi todellakaan siis pyyhkiä muuta kuin peppu. Tämä on se Markon vinkki numero 1. Mennään vinkkiin 2. Maanläheisyys on tällä hetkellä todella kova sana. Ja mä sanoisin näin, että... Jotta mä olen tarpeeksi maanläheinen, mä kaivoin itselleni huopan. Se ei ollut pelkästään mun puuseeta ja sen sisällöitä varten, vaan myöskin itseäni varten. Elikkä mä aion nyt pysyä siellä syksyyn saakka. Ja voin kertoa, että suosittelen kaikille, ette tule pettymään. Kolmanneksi siis murretut sävyt on kuuminta hottia. Itekin siis mursin mun kylkiluut. Kun tipuin siis, tipuin siis maalaustelineeltä. Ei mennyt kuin Strömsössä, vaan niin kuin innossa. Ja viimeisenä, more is more. Elikkä siis runsaus ja yltäkylläisyys on taas in. Älkää istutako pihallenne ainoastaan kukkia, vaan istuttakaa sademetsä. Ja jos joku miettii, että mistä mä saan nämä kaikki, niin menkää vaikka lähimpään KKK, kolman K:n markettiin. Nämä kolme K:tahan tulee siis kodin kalusteet kuntoon. Odottakaa vaan uutta innoa. Tässä on teille tämän kesän ja kuumimmat sisustusvinkit. Hei, hienoa. Kiitos Marko, että tulit tänä iltana tänne. Me nimenomaan ollaan sua kaivattu kovasti. Niin, Matti Vanhanen, meidän puhemiehemme, joka pitää loistavaa omaa showtaan tuolla Alfa TV:n puolella. Joten millaisin miettein? No kyllä sanottava, että kaikki tietenkin muistaa sen, että teräsmiehellä on viitta, mutta puhemiehellä on nuija. Ja tämä meidän tulee muistaa. Ja totta kai muistettava, että se mikä on kuuminta hottia, mitä tietenkin tuossa Marko Paananen unohti kertoa, on tuppeensahattu lautakasa. Ja tämä meidän tulee muistaa ja totta kai myös lennokkaat jutut, joita Alfa TV:llä kuullaan. Ja nyt ehkä kaikkein, jos mennään ruokaan, koska ruoka kiinnostaa kaikkea, niin kyllä se on uuniperuna. Uuniperuna on se, jota kaikki miettii nyt tällä hetkellä ja miettii, mikä on se oikea Matti Vanhasen uuniperunan resepti. Täytyy sanoa, että tietysti näin korona-aikana täytyy olla paikat suojattuna. Muistakaa laittaa ne vanhat kalsarit voi laittaa päähän. No hyvä, se pitää kaikki hyvällä loitolla ja ne on kaikki VTT, eli Vanhasen takapihan toimiston testaamia ja tämä meidän tulee muistaa. Ja täytyy muistaa myös se, että kun laittaa kalsarit, ja tämä turvaväli on ollut sellainen, jota hyvin moni on puhemieheltäkin kysynyt ja kyllä on sanottava, että oikea, että mikä on se oikea väli, niin se on kyllä mörkö. Mörkö on niin kuin se oikea väli. Eli mörkö eli Marko Anttila 2 metriä 3 senttiä. Eli siinä on 3 senttiä vielä vähän lisää. Eli olkaa yhden mörön päässä toisistanne. Ja tämä oli Janne Kosken resepti minulle. Ja sitten taas jos mennään tähän uuniperunaan, niin kyllä uuniperunassa, niin tietysti ensin on parasta, että uuni tulee lämmittää 140 asteeseen. Ja tämä meidän tulee muistaa. 140 on hyvä numero, koska se oli viime vaaleissa minun oma ehdokas numero. Ja sitten on totta kai ihan ensimmäinen asia, että miten pestään peruna. Miten pestään peruna ja ihan luonnollisesti se voi nuolla puhtaaksi niin kuin sitä mullasta, ihan niin kuin on tämän kanssa on tehnyt. Ja sen jälkeen, ja jos kun se on nuoltu puhtaaksi, sen jälkeen laittaa vielä näin sorona-aikaan, niin laitetaan siihen fairia, pestään se kunnolla ja sitten pikkasen käsidesiä. Käsidesi antaa hyvän semmoisen pikku lisän mausteen siihen. Tämä meidän tulee muistaa. Ja sen jälkeen perunat kuivataan ja laitetaan folioon. Ja paistoaikaa, täytyy sanoa, en muista. En muista paistoaikaa, mutta silloin tulee soittaa Susan Ruususelle ja Susa kertoo, että monesti voi olla. Ja voi laittaa myös puolison kalsarit, jos haluaa, kysy Jaana, niin kyllä puolison kalsarit toimii myös ihan yhtä hyvin. Ja jos siellä on pieni jarrutusjälki, niin ei haittaa. Silloin pysyy, monesti on huomannut, että silloin pysyy jopa 2 mörköä, 4 metrin rako, jos laittaa semmoista, missä on jarrutusjälki. Että hyvin voi hakea vaikka
vaikka pyykistä ja mennä lähikauppaan. Näin. Ja sitten totta kai enää viimeinen, mistä tietää, että peruna, uuniperuna on valmis. Sen tietää siitä, että keittiössä palovaroitin alkaa soida. Ja totta kai siis uuniperuna on parhaimmillaan mustana. Se on mustana parhaimmillaan ja tämä meidän tulee muistaa. Ja totta kai sitten se myöskin, että eli jos olette ihmeitä, minkä takia välillä on ollut vanhaisellakin vähän vaikeutta saada, että on ollut vaikea saada selvää, mitä se vanhainen nyt, sorona, muistetaan, että korona kertaa se, eli sanotaan sorona aikana, niin että mitä vanhainen puhuu, se on johtunut ihan siitä, että on unohtunut se uuniperuna suuhun. Se on unohtunut uuniperunan suuhun ja ei sitä silloin mitään aikaa, mitään saa. Ja tätä meidän tulee muistaa. Kiitos Matti Vanhanen. Kiva, että sun monologi oli noinkin lyhkäinen tänä iltana. Hirveän kiva. Aira Samuli muuten on kävi häntä moikkaamassa, ja mitä Saira, millaisin miettein? Vai kuulkaa, halusin lyhyesti tulla vaan kertomaan, kun multa hyvin monesti kysytään, että millä pääsee rypyistä eroon. Joo, niin mulla toimii ihan se, että ottaa silmälasit pois. Joo, ja menee sitten katsomaan peilistä, niin ei yhtään ryppyjä. Näin on, joo, se on paras keino, joo. No, Aira, kyllä. 93V, niin hän, jos kuka sen tietää, niin pääsee rypyistä eroon. Entä sitten Andy McCoy? Andy, sulla oli jotain kerrottavaa. Jää, kun mä haluaisin tulla se morjastaan kanssa ja kysyä sitä, että tiedättekö sitä, minkä takia basisti alkoi soittaa nimenomaan bassoa eikä kitaraa? Niin, no se johtui tietenkin siitä, että kitarassa on 6 kieltä. Ja basistilla on vaan 5 sormea. Rock and roll, peace. Kiitos Andy, se johtuu siitä. Joo. Hei, keskiviikko oli ensimmäistä kertaa myös Hugo Peikko, jotka muistaa Hugo Peikko. Ja Hugo Peikko sai niin paljon kehuja, että kuulemma muutama lause pitää sanoa Hugo Peikkoa myös tänään. Tämän saatte pyynnöstän, eli se oli herää pahvi! Nyt on edessä enää pahin! Hugo Peikko. Hei, Martti Ahtisaari on tietenkin loistavainen entinen presidentti. Hän on selviytynyt koronasta. Millaisen miettii Martti? Kyllä, mun on sanottava. Mä olen hyvin iloinen siitä, että me Eevan kanssa selviydyttiin koronasta. Ja mä ajattelin kertoa teille sellaisesta, että hyvin monesti on kysytty tästä mun kävelystä, erityisesti silloin presidenttivuosina. Ja voin kertoa, että itse asiassa ensimmäisenä presidenttivuotena kävin lääkärissä kolesterolitestissä. Lääkäri sanoi, että arvot ovat kovin positiiviset, valitettavasti, ja lääkäri neuvoi, että tulisi varoa munia. Ja sen takia on ottanut tuo kävely vähän leveämmällä otteella tässä viime vuosina. Kiva. Kiitos Martti. Tämä oli kiva tietää. Sauli Niinistöön mennään, koska Sauli Niinistöä on pyydetty, niin Sauli Niinistö, tervetuloa. Niin, oikein hyvää iltaa ja Juhanille myös terkut sinne. Kukvel, osa minäkin hieman ruotsia. No joo, kuten olen sanonut, niin me olemme paljon kovempaa porukkaa kuin arvaammekaan. Ja olen tietenkin seurannut tilannetta kovana, siis silmää kovana, ja pyydän, että pysykää tekin kovina, koska niin pysyn minäkin. Ainakin kerran päivässä on katsottava kovasti. Mitä ihmettä? Jari Siltso Sillanpääkin tuli käymään. Voi, tää on hollua, mun oli pakko tulla, vaikka mua, siis pyynnöistä huolimatta mä tulin, kun tää on jotenkin siis, mä odotan vaikka kun siis, no kun pesäpallokausi alkaa kohta ja mä kerron teille, siis mä olen tehnyt elämässäni 2 ihmettekoa. Eka oli se, että mä keksin salmiakkikossun Ruotsin laivalla ja toinen oli se, että mä vein Ruottiin pesäpallon.
Joo, mä vein Ruotsiin kuulkaa pesäpallon, tosin ne teki sitä ihan oman version ja voin sanoa, että ruotsalaisessa pesäpallossa kukaan ei pääse pesälle. Mutta mikä on ihanaa, että ruotsalaisessa pesäpallossa voi iskeä Gunnarin. Tämä on ihan hullua, ihan hullu homma.